Ei vielä voi saapua, mikä meidiksi siellä on. Mun nimi on Nokkyplays, tervetuloa uudelleen mun kanavan pariin. Tänään pelataan Fortnite Battle Royale peliä kyllä. Mä en tiedä, miksi mä olen jokaisen videon alussa tänään pelataan Fortnite Battle Royale peliä, koska mä pelaan oikein mitään muut peliä. Mut tosiaan, jos sä tulis tänään päällä saman tien tilanappien pohjaa, kohta meillä on 15 000 tilaajaa täynnä. Oh my god, kelatkaas tänään päin, please. Ja kommentoi alas, että mitä mieltä, tai ei mitä mieltä, vaan mitä haastetta sä haluisit, että mä toteuttaisin seuraavaksi. Mä en osaa puhua enää. Oh my god, siinä on tollanen ase. Mut tänään tosiaan teidän paljon pyytämä haaste video tulossa, joka on only vihreä ase haaste. Ja nyt ei tullu mitään, huom. Vihreä ase, saa ottaa pottuun ja tällaisia, tiettäkö, vaikka ne on sinisiä. Mut anna mulle joku vihreä ase, please. Eikö vihreä asetta missä? Okei, no sit. Minit, mut se ei auta mitään. Ja laita likeen, jos saadaan, aina kun saadaan 1000 likeä johonkin haastevideoon, niin se meinaa sitä, että tulee heti seuraava haastevideo. Sen takia mä pyydän teitä kommentoimaan tuohon alas, että mitä haastevideoita te haluaisitte. Tekisin, jos mä saisin jonkun aseen tai jotain, onko tää niinku mulle asetta ATM. Anna mulle vihreä joku. Ei jumppa nimppa. Täällä on käyty, ei jumppa nimppa, siellä olis joku. Okei. Katsot, oi vitsi mikä sininen, pitäisikö vaihtaa tää sininen haasteeksi yhtäkkiä, mä en tiedä. En mä viitti, mutta tosko potun voin ottaa ainakin, ettei siinä. Kyllä mä potioni niin saan ottaa äijän. Tarvitsen aseen, voi jum. Ei siinä asetta. Anna joku vihreä pumppu edes, eikä. Okei, mikä flääri, mulla ei asetta. Mulla on pakko hakea toi tosta, mut siis mä menen ihan turhaa tonne, jos mä menen, okei? Okay? Anna joku trappi, oh my. Mitä äijä? Jätä mut rauhaa, älä tuu tänne, muuten mä annan sulle. Huh! Mua pelottaa, Sillä on pukot luon, et sä saa ammuttu, bro. Mä teen taktiikalla, mä teen totemia täälpä, ei se saa mua, no katon nyt. Holy shit, tulee muuten mönkiä sieltä tänne. Okei. Okay. Mun olisi varmaan pitänyt silleen miettiä joku tietty hyvä mesta, mistä on niin jotain vihreät luutti tai jotain. Mutta mä en tiedä niinku, eihän sitä voi tietää, mistä on vihreät luutti ja mistä ei, tiettykö. Jos mä menen tonne ylös, ei siellä ole mitään. Mulla on pakko päästä tänne ylös. Ei riitä matskut. Ei jumppa nimppa. No, katsotaan, ehkä tässä tulee vielä jotain. Haastevideoissa ei ole, eli se on mikään tappohaaste, niin siinä ei ole tärkeintä mikään muu paitsi se, että saat ne, että saat ne aseet ja voitat pelin. Okei, tässä ei mitään tappoennätystä hae. Mä osaan puhua suomea tänään, hei. Voitteko please teiltä mun kanavan ja käyttää mun item shop koodia Dokke taas. Ja pistäkää muuten ilmoitukset päälle, koska se antaa teille VIP kutsun mun striimeille. Kelatkaa sitä läppää. Anna mulle, gimme the. No ei, mun streamin katsoja tietää kuinka paljon mä rakastan snipua. Mut kun ei oo vihreät snipu, no hunting rifle, mut ai vitsi. No nyt kyllä ärsyttää. Sieltä tuli hunting rifle, ensimmäinen ase, let's go baby, tällä pitäisi pärjätä pitkään. Anna mulle pumppu vielä, please, sekin on vihreä. Siis normaalisti mä saan kaikkein vihreät, kaikkein mahdollista, tääkin on vihreä. Kaikkea mahdollista vihreitä, mut nytte, anna please, mulla on joku AR. No joo, no tää on ihan kova. Tää on ihan kova. Onko täällä mitään muuta minulle? Kenties? Kuka ties? No kenties, hehehe. Okei, älkää kommentoiko alas, että tää on taisi jotain niinku cheatausta tai jotain, kun mä juon potioni täällä, vaikka ne on sinisiä. Mut kun mä sanoin, että tää on vaan vihreä asehaaste, ei itemi. No niin, vihreä ase, kyllä mä tonkin saan käyttää. Kyllä mä tänkin saan käyttää. Miks mä en sais? Onko täällä mitään asetta mulle? Voi jumppa. Se olisi ollut niin paljon helpompi, jos mä olisin löytynyt saman tien kuin vihreän aseen. Mä olisin vaan mennyt tappaa jengiä, mutta ei valitettavasti voi. Oh my god, se on vihreä tactical. Alue tulee muuten kohta niinku, oh my god. Yes. Edes jotain. Kyllä mä näille varmaan pärjään. Kyllä mä aistuisin joku muukin vielä, mutta ei vaan niinku. Ei oo aikaa niin sanotusti, tiettikö. Alue tulee. Onks siinä äijä? Ihan kun mä oisin äijän täällä.
Mä en tiedä. Tuolla on chesti. Alue tulee. Mä menen hakee, eikö siellä mitään mopoa tai jotain? Voi vitsi. Please anna mulle joku AR. Ei. No. Ui, please, anna mulle AR. Siis mä vaan etin aseita täällä, ei tän tälleen pitänyt mennä. Eikä. Monta minei täällä on, herranen aika. Okei, nyt pitää dipsaa pois täältä muuten. Okei, missä täällä olisi lähin joku juttu? Tuolla on mun mielestä mönkiä. Mä käyn hakee sen. 23 äijää, siis jos tästä tulee nollan pelin tappo, tässä on niinku 2 haastetta toteutettu samaan aikaan. Ja hei. Sori, okei. Mä saan tosi paljon kommenttia siihen viime videoon liittyen, että joo bro, miksi sä sanot koko ajan bro. En mä huomaa sitä bro. En mä huomaa, että sä sanot koko ajan bro. I'm sorry bro. Älä oot tommonen bro. You know what it is bro. Mut tässä videossa mä en sano niin paljon bro, koska mulla ei ole kaikille puhuttavaa, tiedätkö? Mä en pysty oikein puhua kellekään. Eiks täällä ole se mönkiä jossain sano, että on? Mitä? Täällä pitäisi olla. Mulla on kyllä launchpad, mitä hitsi dokke. Tässä se on. Let's bounce the powder. Siitä vähän vauhtii, hyvä. Ei riittänyt. Excuse moi. Mä laittaisin seinät tohon, mut mulla ei aikaa. Aika ei oo aika, you know. Okei, hei, mulla on taktikali. Kyllä sille pärjätään hyvin. Taktikali hunting rifle, te tiedätte, mä rakastan hunting rifleä. Okei. Katsotaan, tuleeko tästä 2 haastetta. Kyllä mulla on pakko niinku tappaa se... Anteeksi, mitä? Pakko tappaa se vikahenkilö, jos mä saan sen tapettua. Tai trappää. Kyllä mä trappeenkin voin käyttää. Milloin tää alue loppuu? Oh my god. No kiitos. Mä kuolen ihan kohta varmaan. Musta tuntuu mä kuolen. Musta tuntuu mä kuolen tähän. Musta tuntuu, mä oon kuolemassa äijät. No täällähän on sodittu kuin viimeistä päivää. Onko tämä mahdollista? Onko täällä vihtää vihreitä mulle, perhana? Eipä tietenkään. Siellä on muuten äijä. Mä näin sen. Eikö oo mitään vihreitä? Herregud. Oho. Jengi haluu venää mua. Okei. Okay. Äijät, sori. Tästä ei tule mitään noonan tapon haastaa, koska dokka menee antaa jengille just... 30, no oikein tää vihreä, ettei siitä. Mulla ei olekaan matskujana, okei, dokke. Vähän niinku tsemppii tähän elämään nyt tällä hetkellä, okei. Vähän tsemppii tähän elämään. Oi, siellä olisi muuten vihreitä aseita. Oh my, klingeri, mlingeri, kaikki löytyy sieltä. Mut kysymys kuuluu, mä en saa mitenkään tapettu tuota, mulla ei matskuu. Se hiilaa nyt tuolla. Mä menen puskeen vaan, sitä ei mua haittaa. Mulla on pakko hakea nyt matsku vähän. Mä verään, että se menee tosta hakee ton. Ihan sama, mä menen puskeen. Jos mä kuolen, mä kuolen. Everything for my boys. Okei, okay, tää ei näköjään pelleile munkaan. Tiettikö mitä, mä pelleilen sen kai ihan kohta. Oo, tuntuu hyvältä olla täällä. I'm sorry. Eikö täälläkään ole mitään vihreät asetta? Voi jumppa nimppa. Oh my god, tekis mieli ottaa nää. Tekis mieli ottaa nää, mut mä en voi. Nyt mulla on oikeesti liikit niinku vihreä aset challenge. Mulla on pelkästään vihreät. Mut ei, sen me saatiin se pelili munkaan. Kattokaa sen lootii, kattokaa mun lootii. Ei se niinku normi pumppuun näkynyt, tiettikö? Et aina mitä mä pyytäisin on
Vihreä SMG ja vihreä pumppu. Ja vihreä AR. Sitten mulla on niinku good to go fiilis. Mut saatiin ainakin hyvin matskoja, älkää välittäkö yhtään. Tässä vaiheessa, jos et ole vielä laittanut likee, niin tuot likee pitäisi saada rikki. Se ei ole mahdotonta. Te olette tehnyt aikaisemminkin sen. Viime haastevideo sai melkein 1200 likee, joten... Miksipä ei? Tässä on, okei, tässä on tää vending machine, mitä mä missasin silloin kerran, okei. Älkää huutako mulla noin paljon, okei. I'm sorry. Anna mulle joku vihreä. No. Siis onko tässä niinku, tää Matti jotenkin ottanut kaikki vihreät aseet pois mun tuuri tai jotain? Yksi virhe. Oho, vihreä. Tossa on campfire, mitä voisi vetää napea ja syödä siitä jotain, tiettäkö, you know what it is. Oi, please, haluaa mulla vihreä AR. Hei. Mikä tää on? GG's in the chat, baby! GG's in the chat, tää on voittopeli, äijät! We got this, baby, we got this. Yes, sir. Okei, okay, nyt me saatiin AK, mikä on vielä niinku... No, en mä tiedä. Mä en oikein tiedä, että onko... Että silleen kumman mä halusin käyttää mieluummin. AK vai AR? Kummin päin teillä on? Kumpaa te käytätte mieluummin? Itse käytän mieluummin AR. Silloin kun mä haluan sprayaa, silloin kun siltä tuntuu. Tai sit mulla on vaan semmonen fiilis, että silloin kun tuntuu joltain, niin mä haluan käyttää sitä, tiettäkö. Riippuu ihan mennään ihan fiiliksen mukaan täällä päin, tiettäkö. Tiedättekö, nyt mä nyt kommentoin, että joo, nyt miksi sä sanot noin paljon, tiedätkö. Bro, minä en tiedä. Koska minä en tiedä, uroidi. Okei, mä halusin niinku antaa mun ihanalla hunting riflelle jollekin headun. Niinku headshot, tiettäkö. One headshot to someone, uff, droppi. Siellähän on jengi, vois mennä pull up ja sanoa spammi maybe. Vois mennä sanoa spammi maybe, tiedätkö. Se tulee pois sieltä vielä, ihan varmasti. No terve. Itse asiassa mä en tiedä pitäisikö olla, mulla on SMG, että se on vähän nihkeä, että sen takia olla tipu synny, herran aika. Missä äijä? Eikä se kämppää vieläkin siinä, nyt se varmaan, se söi jotain musta tuntuu. Näetkö mikä refleksi mulla oli? Mistä se ampuu? Mä ampun tosta välistä. Oh my god. Okei. Okay. Jos mulla olisi ollut snipu, vähän niinku parempi scope, mä olisin saanut toi jo eilen. Mut mä tuun antaa sille vielä heudun, musta tuntuu. Semmonen fiilis on tulolo, tiettikö? Bro, ihan sama, mä menen alueelle. Mennään alueelle, bro, play safe, okei. Okay. Tässä on okei, okay. Enää 7 äijä jäljellä. Ei oo paha, ollaan menty tähän asti vihreällä, mennään vieläkin vihreällä aseella, siinä olisi muuten jotain vihreät. Kato, tähän olisi pitänyt ländää, täällä on vihreät aseet. Tähän olisi sitten siitä pitänyt ländätä. Hei, tuolla on jotain oikeasti paljon vihreitä. Anna mulle SMG, please, siinä olisi kato taas toinen pumppu. Mut ei oo kyllä SMG täälläkään, ai vitsi, tossa se on. Ui, iso pottu. En mä tarvista oikein. Täällähän niitä vihreitä aseet oisikin. Niin jos mä olisin lähtenyt tänne, mä olisin mennyt tästä suoraan riiteille ja ottaa parit tappot, tiettykö. Mutta ei se mitään. Tärkeintä on se, että me vetään haaste, tiettykö. Siellä on äijä kämppi tästä. Niin onks tää joku skrimi? Oho. No terve teille. Mitä äijät nyt? A, toski on äijä. Ei vittu. Okei. Okay. Joku yritti ampua mä äsken vierestä, mistä mä en tykkää yhtään. Uff, mä osuin siihen äijään. Se kuoli! Anna mulle lootti. No eipä tietenkään mitään vihreä tuttia sullakaan, voi jumppa nimppa. Mistä se on yksi äijä ampuu meitä? Musta tuntuu tuolla, täällä on äijä. Oh my god, mikä tippu. Se vei mun taponki! Mä en tykkää yhtään susta äijä, en yhtään. Okei. Okay. Niinku en yhtään.
En yhtään niinku, okei. Mutta jos katsot vielä tähän asti, niin pisteestä liikkeen. Tässä ei tullut paljon tappoja valitettavasti. Mutta te pystytte mulle pelkästään... Vihreä ase haaste. That's it. That's what you got, baby. Pitäisikö mennä tänne katsoa, jos tässä tulisi vihreä SMG? Niinku, oho. Sanokaa mulle, että toi osu teidän mielestänne, koska mielestäni toi osu, niin kuin ehdottomasti se osu, mitä hitsiä tää oli. What's up, baby? What's poppin', baby? Uff, klingerit ois nattanut nyt tällä hetkellä aika paljon kyllä. Ihan kun mä oon puskea sua. Mitä ei nyt bro, ota easysti bro, täällä on vähän teitä things minks, big man things. Mä menen tänne kämppää, okei? Koska mulla on sentään vihreä hunting rifle, minkä avulla mä voin antaa jengille pari headu. Tiedättekö? No niin, nyt dokke taas on vaan tälleen, ota easysti. Toi pallo äijä häiritsee mua kyllä aika paljon. Mä en tiedä missä se on. Okei, missäs mun viholliset oikein on? Siellä on yksi. Kato tätä äijää. Missä se on? Vittu kun mä en näe ketään, broidi, eihän mun takattu ketään mulle. Pistää tietä se peppu suojaa, ettei tuu mitään, you know, uff, alue mun puolella, by the way. Bro, yhtäkkiä mä oon season kakkosessa yhtäkkiä. Please, katso tonne päin. Ja anna mun antaa sulle yksi headshot, okei, okay, anna mun antaa yksi headshot sinulle. Mä kuolen muuten yhdestä bodyshotista, että ei siin. Sua mä en edes nää. Vaan listoi pallo häiritsee mua. Se on jossain alueella, kattokaa. Ihan varmasti. Voitteko taistella kuin miehet? Ja tulla mun luo. Tulkaa minun luo, 4 äijä, 1 on se pallo äijä. No terve vaan sullekin, bro. Mä oon päästy näin, me ollaan päästy näin pitkälle. Tästä näin ei kuolla. Mut se pallo, tiettäkö... Se pallo voi antaa meille pari hedu. Mut ei. Toivottavasti me saadaan muuten 15 000 täyteen ihan pian. Kohta meillä on oikeesti 20 000 tilaa ja oh my god. Voisin jopa itkeä. No niin, mistäs näet? Tulkaa tänne, bro. Minä otan teidät vastaan ilomielin. Okei, tosta alle tulee yksi äijä, saletisti. Joo, kyllä te tiedät. 2-3 äijää, 2 äijää enää. Okei, onko tää easy win tai jotain? Oh, tossa on äijä, mä näin sen. Ei, ne taistelee siellä ilman mua. Siinä on se yksi pallo äijä. Mä olen, että hyvä. Pallo on rikottu. Tuu vaan sit rohkeasti, bro. Onkohan me alueella? Okei. Okay. Okei, okay, what's the deal now? Mihin toi yksi äijä meni? Se on tulee tällai tuon alla tai jotain. Okei, okay, voitteko liikkua? Jingillä on niinku palloja, malloja, kaikkea tossa. Mitä mulla on, bro? Ei midiksi. Ei niinku midiksi, bro. Please tuu esille, bro. I don't want to do this to you. Minä ei halua antaa yksi headshot sinulle. Oi. Musta tuntuu, että sua rikottiin just. Mä oisin saanut sen niin helposti. Oh, mulla on 2 launchpadia, no terve vaan sullekin bro, ei tässä mitään hätää oo sitten. Ota easy. Take a chill pill baby. Bro, sinä olet kuollut, poika, okei. Okay.
Bro, sinä kuollit! Yeah. Mä tavallaan trappasin sen. Ei, mun mielestä oli silleen ehkä haastevideoista huonoin, mutta kerro sun MP tonne alas. Kiitos paljon, että katsoit tämän videon. Tilaa mun kanava, jos tuus täällä päin. Me nähdään ensi streamin parissa. Tästä mä lopetan videon kuvaamisen, mä menen suoraan striimaamaan, joten laita ilmoitukset päälle, niin saat sinne ilmoituksen. Ja käytä tuota koodia, please. Me tarvitaan vielä muutama, että me saadaan customit meille, okei? Okay? Muutama vielä, ihan niinku 5, 6, 7, eli jos joku ikinä käyttää, niin se on siinä. GG's in the chat, likee tuot, likee uusi haaste, laita las kommenttiin, mikä haaste sä haluisit. Me nähdään ensi videon parissa, se on moro! GG's in the chat, baby.